Kävelin ensimmäisenä tiille, mä voitin honori joka väylällä. Hyvä temppa. Hyvä Tiina. No me vanhemmat aloitetaan, että Pelaajat tulee perässä. se osuu vähän maahan. Ei se haittaa, sitä lasketaan. Se olisi mennyt vaan liian pitkään. Se olisi mennyt greenille saakka, jos olisi ollut kunnon lyönti. Korkealta lähtee upi. Hyvä, keskellä lattu ekan kerran upi. Nyt kannattaa alkaa enemmän pelaa eikä paneskella, vaikka on vaimot Niin, eikö eilen ollut melkein kaikki? paskikset ohi. Taisi kaksi ekaa olla huono, mutta eikö mulla kaikkikaan hyviä? En mä. Hyvä. Aituu sinne. Bunkkeriin saakka melkein. Minneköhän tää mahtaa? Ei ihan mennyt, melkein. Mahtavan pitkä. Vähän huono. Tää poika menee greenille saakka. Miten ilman singhaa voit noin pitkälle saada? Sehän veti jo yhden. Jaha. Joo. Eikä sulla... Neljä lyöntiin väliin. No niin. Kaseksi. Dogleg left. Dogleg left. Dogleg. Hop lại nhâm nhâm. Oli hyvä. Loistava. Sekin kääntyy vähän. Kääntyy hyvin sinne. Ei liian aikaisin. Ja. Ai, sekin menee veteen. Hyvä se on. Hyvä. Kahta palloa kerrasta. Kaksoiskoskella palloa. Otetaan sit hukki ennakko. Varmaan oikein, kato. No niin. Näin sinne menee taas. Nyt pysyy melkein kentälläkin. Lops. Kentällä ollaan. Onko kenttä? Joo. Kentällä ollaan.
varastetaan Kipikset on kipeä. No niin, nyt tulee kääntyy takaisin. Sama paikka. Sinne ei saisi mennä. Mä en ymmärrä missään mörtäiset pallo. Oikea vai vasen? Kääntyy vasemmalle. Joo, mutta kumpaan niitä pitäisi mulla ottaa oikealle lyydä. Tuo pukki oikealle.